Heiskanen ja he edustavat joukkuetta Partakarvat. Seuraavana sinne sitten joukkueen 16 ykköskoira ja 17 joukkueen ykköskoira myöskin niin ikään tähän lähtöalueelle jo. Koska edelleen muistutan, että kun hylly tulee, niin suoritus päättyy siihen ja sitten välittömästi seuraava toinen starttaa. Eli on tärkeää, että olette ajoissa paikalla tällä lähtövalmiina. Ja näin siinä lähti sitten Tapalan Vesa Laikko Partakarvat joukkueesta. Tapalan rodukasta Lender. Näin sieltä maaliin. Se on tosiaan sen, että se on ja sanotaan kiitoksia. Ja seuraavana sitten 16 joukkueen kolmas. Se otettiin sitä varten, että Niin, mutta kun mä ajattelin, että sä kuitenkin vaikka otettaisiin kyllä sä kuitenkin. Se on kuitenkin niin innolla. Se ehkä fysiikka on maailman paras asia. Mutta silti, siis aina ajattelen niitä, aina mitä sä sen kanssa teet, niin siis se on niin mahtavaa siihen niin nähdä, että minkälainen tappijalta se on. Ihan sillä asialla. sehän on tehty siis työkoulu. Niin, kuitenkin, koska se kuitenkin ei se ole mikään semmoinen, että... Mäyräkoira on pantu vain lapseen luolaan, mutta tää on... Niin, mä ymmärtäisin, jos se olisi tosiaan joku mäyräkoira, niin sitten ei halua. Se menee